Hei, entä siis mietittäis meille jotain vaikka kesätyötä, koska meillä ei oo mitään. Meidän pitää nyt saada jotain rahaa. Mä tiedän, mun sedällä on ketchuppifirma. Se ei oo itse siellä töissä, mutta mä voin kysyä. Siis ihan sairaan hyvä idea, Stefani. Hei, Okay. mennään. Hei, mun pitää soittaa. Moi setä. Moi, mitä kuuluu? No, meillä ei ole oikein mitään kesätyötä kavereitten kanssa, kun sulla on se ketchuppifirma, mutta kun sä asut niin kaukana, niin päästäisikö me sinne Väisiksi? Kyllä. Et ole vieläkään oppinut sitä sanoa. Kyllä pääsette. Aloittakaa huomenna. Se on Ketsuppikadun kadulla 605. Joo. Mitä toi punainen klöntti tossa tekee? Oot sä nyt ihan tyhmä, se on ketsuppia. Ai, mä en tiennyt. Aloitetaan 6. Anteeksi? Nyt kaikki ketsuppiherkku on mun. Se oli hyvä jekku tytölle. Se oli hyvä jekku, se oli maailman paras jekku. Pitää huomenna kertoa sitten se tytölle. Miksiköhän se kutsui meidät tänne? Jep. Se tulee. Moi tytöt. Siis mä tein pienen jakun teille. Mä tiedän, että se oli väärin, mutta saanko anteeksi? Saat anteeksi. Et tod saa. Miksiköhän Stefani ei antanut sille hitsin verityypille niin anteeksi? Niin mun mielestä se on vähän kiusallista. Jep, mennään nyt sanoa sille ihme koira verityypille, että me annetaan Stefanin puolesta anteeksi. Tuutteko te? Joo, tullaan. Huhu, missä koiratyyppi oot? Huhu. Tää ei oo mun syytä. Mä vihaan sua. Sä et voi noin. Voin. Mitä sä uskalsitkin? Kaikki vielä. Kiindy. Mitä sä oot tehnyt? Hei, mitä täällä tapahtuu? Ei mitään. Okei, mä en muuten mene vereen. Tämä vielä kostetaan kaikille. Loppu.